Noin vuonna 690 ennen ajanlaskun alkua Assyrian jumalkuningas Sanherib nimeää periäkseen nuoren ja heiveröisen poikansa Assarhaddonin. Tämä ei kuitenkaan miellytä muita hallitsijan poikia, joista monet ovat paljon Assarhaddonia vanhempia. He alkavat juonia vallankaappausta. Koko Assyria vannoo uskollisuutta nuorelle Assarhaddonille. Vanhemmat veljet aloittavat kuitenkin panettelukampanjan ja yrittävät kääntää kansan kruununperillistä vastaan. Lopulta tilanne kiristyy niin paljon, että Assarhaddon joutuu lähtemään pääkaupunki Ninivestä ja siirtymään kaukaisen Syyrian provinssin hallitsijaksi. Veljet ovat onnistuneet häätämään perillisen pois kuninkaan lähettyviltä. Mutta hallitsija on järkähtämätön. Assarhaddon on edelleen hänen tuleva seuraajansa. Tilanne käy vallantavoittelijoiden kannalta kestämättömäksi. Lopulta he ryhtyvät salaliittoon. Vanhemmat prinssit päättävät murhata isänsä ennen kuin on liian myöhäistä. Vuoden pimeimpänä päivänä salaliittolaiset murhaavat kuninkaan, kun tämä on yksin rukoilemassa temppelissä. Veri tahraa lattian pyhät kivet. Tieto kuninkaan kuolemasta kiiri nopeasti Assarhaddonin korviin. Hän on aavistanut tämän ennalta, sillä keväällä Merkurius ja Jupiter nähtiin konjunktiossa. Se ennustaa kuninkaan murhaa, mutta myös Assarhaddonin voittoa vallankaappaajista. Niinpä hän kokoaa joukkonsa ja marssii kohti Niniveä. Matkalla hänen eteensä saapuu profeettoja, jotka julistavat jumalten turvaavan hänen etenemisensä. Lopulta Assarhaddonin ja vallananastajien armeijat kohtavat toisensa Haburjoella. Keihäät kimaltavat keskipäivän auringossa. Hevoset kuopivat levottomina maata. Mutta isänsä murhaanneet prinssit ovat ajautuneet riitelemään kuninkuudesta keskenään. Heidän joukkonsa luhistuvat ilman taistelua, sillä suurin osa siirtyy Assarhaddonin puolelle. Tämä on oikea kuninkaamme, he huutavat. Veljet pakenevat pohjoiseen, ja Assarhaddon marssii riemusaatossa Niniven porteista. Hän jää historiaan yhtenä Assyrian mahtavimmista hallitsijoista.